Te menitte niin hirveän voimaltaan, että teidän pitää olla siinä oikeasti vähän niin kuin enemmän huomioivia. Ihmisten kehot on erilaisia. Jos teillä on vain pari ja te tiedätte, että voitte juosta, niin sitten saa mennä. No mä oon nimennyt, että on itselleni semmoiseksi otsikoksi, että on yhdessä teos on kehollinen leikki. Ja siihen keholliseen leikkiin niin kukin näistä läsnä olevista ihmisistä saa osallistua omista lähtökohdistaan. Tosi hauska, kun nyt kuitenkin on, me ollaan ollut jo monta viikkoa ja koko ajan ei ole. Tunnistamme kaikki niin kuin jalat, sormet, varpat, hiukset. Ja kun aina joku lähestyy, aika paljon tiedät, kuka se on, vaikka ei ole näkemässä se, jos on takana tai sivulta. Jos on tosi impulssivinen, niin haastaa itseä vähän hidastamaan. Jos on tosi hidas, niin välillä voi haastaa itseään siihen, että syöksyy. Tässä teoksessa on 34 ihmistä. Siinä vaiheessa, kun yhtäkkiä huomaat, kaikki on tuttuja, tai se prosessi ja yhdistyminen ja sitten ne tulee niin kuin tälleen. Sellainen matka ja niin, sitten todella niin. Ollaan, niin kuin, niin. Ollaan yhdessä. Ne eri ikäisiä, eri taustaisia ihmisiä yhdessä toimimassa ja olemassa. Se ilmapiiri, mikä täällä on vallinnut heti alusta lähtien, on just ollut semmoinen äärimmäinen suopeus. Ensin tutustutaan keholla ja hiuksilla ja ilmeillä ja naurulla, ei niinkään sillä, että kuka oot ja mitä kouluja oot käynyt ja mitä teet työksessä. Tiedät joku, mikä se painot koskee tai miten se koskee. Joku koskee vähän erilainen tai joku tulee ihan rajusti. Se on niin kuin tällaista niin kuin kaikki asiat, nämä tämmöiset raajat, hengitys ja joku semmoinen, miten tuoksuu, ihminen tulee, kaikki. millä tota tempolla lähestyy tai on tunnistettavia. Varmaan se on lähtenyt sieltä, jossain on jotain. Jossain on jotain brokkiksesta, mikä oli suunnattu siis plus 65V niin kuin näille senioreille. Niin sitten kun teki heidän kanssa, niin sitten tuli semmoinen, että miksi mä oon nyt jakanut tän tälleen. Tai kyllä mä tiesin, miksi mä olin jakanut sen, mutta että nyt tehdään niin kuin seniorien kanssa, mutta siitä tuli se ajatus, että voishan kaikki tehdä yhdessä kaikkea ilman, että tarvii olla niinku sitä jakoa. Kiinnostus on lähtenyt, että ei vaan tanssitaiteilijat, vaan niinku ketkä vaan. Niin sitten samalla musta tuntuu, että mun koreografinen kiinnostus on mennyt sinne niinku tanssia kohti. Kaikenlaisten kehojen liike, niinku ihmisten liike. Ja myös sen niinku just tavallaan, että mikä se liikkeen mahdollisuus on tai kehon mahdollisuus. Sitten jossain vaiheessa mä sitä mietin, että miten mä niinku tätä yhdessäoloa tässä käsittelen tai miten me se rajataan, niin se tuli aika kirkkaasti. Että kun ihmiset on hakeutunut tähän myös siksi, että niitä kiinnostaa kehollisuus. Ja että se kehollisuushan itse asiassa on niinku loistavinta yhdessäoloa. Tämä on ollut semmoinen pallo. Meillä oli kerran yksi sellainen harjoitus, että oltiin pallon sisällä ja oltiin sitten niinku ulkomaailman yhteydessä niinku sieltä pallon kautta. Sitten mulle tuli just sellainen mielikuva siitä, että me ollaan todella, tämä yhteisö on se pallon sisällä ja meillä on tämä oma maailma nyt, jossa me saadaan nyt tällä hetkellä elää. Ei ole varsinaisesti mitään semmoista koreografia, joka niin kuin vaatisi tanssien taitoja, vaan että me tosiaan jotenkin yhdessä tehdään se. Ja se on varmaan kantanutkin, kuvittelisin tätä joukkoakin, että me saadaan luoda myös koko ajan. Ei sitä niin kuin ajattele järjellä, että nyt mä luon jotain, vaan se menee. Se on just se keho, joka ottaa johdon. Se, että on niin monta, niin mä toivoisin, että myös yleisöllä olisi se, tai siis onkin tässä teoksessa vapaus, että se fokus saa niin kuin siirtyy ja että voi valita sitä, mitä katsoo. Et kun tapahtumia on aika paljon ja päällekkäisiä,